Kuinka Jumala meille puhuu. Ja se saisi kiinnostaa jokaista, koska tämä on todella tärkeä. Meidän pitää kuulla Jumalan ääni. Jokainen uskova tulee aina aikaan jotain kysyä, että mikä olisi Jumalan tahto mun elämässä ja miten mä voin kuulla Jumalan äänen. Ja silloin, mutta mä kerron asiat, mitä sä voit kuulla Jumalan ääneen. Siis tämän sanaa voisi päättää ihan tässä saman tien. Mä sanoisin muutama lause, jos se on sillä selvä. Viet aikaa paljon Herran kanssa, ole rukouksessa paljon, lue Jumalan sanaa. Sä kuulet ihan väistämättä väkisin sen jälkeen Jumalan ääneen. Siinä se olikin, mä voin lopettaa tässä saman tien. Ei siis kummempia tarve. Mutta sä keskityt enempi siihen, että kuinka Jumala puhuu meille. Siis Jumalahan puhuu kaikille. Se, jos oot uskossa ja uudesti syntynyt ja kun sulla on Jumalan henki, niin sehän on ihan mahdottomuus, että Jumala ei puhuisi sulle. Koska Jumala puhuu meille kaikille. Ja itse asiassa Jumala puhuu ihan vaikka koko aikaa. Ongelma on siinä vaan, että me ei aina ymmärretä, kun Jumala puhuu. Tai meidän hengen korvat ei ole tarpeeksi vastaanottavat kuulemaan, kun Jumala puhuu. Koska Jumalahan ei puhu audiollisella äänellä. Siis sä et kuule Jumalan ääntä niin kuin minä, sä kuulet nyt, kun mä saarnaan täällä. Jos kuulisi Jumalan ääntä ihan tällä, kun mä puhun teille nyt, niin sehän on siihen äärimmäisen helppoa. Ei kukaan voisi mennä ikinä missään pieleen ja kaikissa tekisi ihan täysin Jumalan tahdon. Tämäkin on vähän outoa, kun mä sanon sillä, että sä voisit tehdä Jumalan tahdon, koska totta kai sä voit tehdä Jumalan tahdon, vaikka et sä ikinä mukamas kuulisi Jumalan ääntä. Kun hänen tahtonsa on Jumalan sanassa Raamatussa, jossa toimit sen mukaan, että koko ajan Jumalan tahdo. Mun mielestä ihminen kun uskoo, sen jälkeen kun tullut uskoon, niin jokainen tietää Jumalan tahdon. Jos on pois Jumalan tahdosta eikä tee Jumalan tahtoa. Siis se on niin hirveän selkeä, että jos joku on sun elämässä vastoin Jumalan sanaa, silloin sä et tee Jumalan tahtoa. Mutta sittenkin, että jos tekee jotain väärin tai on väärillä raiteilla, niin totta kai sen tuntee sun hengessä sisällä omassa tunnossa, että sä et tee Jumalan tahtoa. Niin Jumala puhuu. Niin mä oon ihan tosissa kirjoittaa tähän sillä, että nyt mä puhun niinku ristiriidassa itseni kanssa vai mitä. En mä puhu ristiriidassa itseni kanssa, kun mä sanon sulle, että audiollinen ääni, että voit sä kuulla Jumalan audiollisen äänen. Ja mä sanon tällä, että sä voit kuulla Jumalan audiollisen äänen, mutta sä et voi tavallaan kuulla Jumalan audiollista ääntä. 4. Mooseksen kirja 12. luku 6-8 sijae. Ja Herra sanoi. Kuulkaa minun sanani, eli Jumala puhuu niin kuin Moosekselle ja Mirjamille, kun oli noussut Moosesta vastaan. Kuulkaa minun sanani, jos keskuudessa sanoo profeetta, minä ilmestyn hänelle näössä, puhun hänen kanssaan unessa. Niin ei ole minun palvelijani Mooses, hän on uskollinen koko minun talossani. Hänen kanssaan minä puhun suusta suuhun, avoimesti enkä peitetyin sanoin, ja hän saa katsella Herran muotoa. Miksi ette siis peljänneet puhua minun palvelijani Moosesta vastaan? No siis tämä tarkoittaa sitä, että Jumala puhui Moosekselle audiollisella äänellä. Mä käytän sanontaa audiollisella äänellä, mutta Jumala ei koskaan puhu semmoisella audiollisella äänellä meille, että me kuultaisiin se fyysisen korvin, koska se ei yksinkertaisesti ole mahdollista. Mä oon kuullut Jumalan audiollisen äänen. Oon mä varmaan se täällä maininnut joskus. Mä kuulin Jumalan audiollisen äänen ainoa kerran mun elämässä silloin, kun mä en ollut uskossa, voit sä kuvitella. Mä olin 19-vuotias silloin ja mä olin kutsus, Jumala kutsui mua voimakkaasti. Ja mä kuulin sen yhtenä iltana, kun mä olin kotona, mä asuin kotona vielä silloin. Mä kuulin yhtenä iltana, yhtäkkiä mä kuulin äänen, joka sanoi niin selvästi, ihan kun sä kuulet mun äänen nytten. Heikki, kuuntele Jumalaa, et ole koskaan kuunnellut Jumalaa. Ja vaikka mä olin sitä ennen ollut ateisti, että mä en uskonut Jumalan olemassaoloon. Mä olin alkanut olemaan kutsussa ja alkanut etsimään Jumalaa ja uskomaan, että Jumala varmaan on. Mä heti tiesin, että se on Jumala, joka puhuu mulle. Siis vaikka olisi niin läpi ateisti ja semmoinen ihminen, joka on ihan Jumalan pilkka ja kuulee, että Jumala hänet puhuu sillä kun mulle puhuu, että hän kuulee Jumalan audiollisen äänen, niin se on ihan varmi, että hän tietää ihan tasan tarkkaan heti, että se on Jumala, joka puhuu. Koska kun Jumala puhuu, jos sä kuulet Jumalan äänen, niin sä tiedät, että se on Jumala, joka puhuu.
koska siinä äänessä oli rakkaus, se oli yliluonnoinen ääni, joka ei ollut tästä maailmasta, ja siinä oli semmoinen voima takana siinä äänessä. Mutta mä kuulin selkeästi ne sanat, mutta nyt kun mä sanoin, että Jumala ei puhu audiollisesti, vaikka mä kuulin sen audiollisesti, Jumala ei puhunut mulle audiollisesti, koska Jumala puhuu mun hengen korville. Ja fyysinen ihminen, me ei voida kuulla Jumala audiosta ääntä fyysisin korvin, koska Jumala on henki. Ja Jumala puhuu vain hengessä. Kun sä luulet, että Jumala puhuu sulle ihan audiollisella äänellä, niin se tuleekin sun hengen korville eikä sun fyysisille korville. Mutta sä kuulet sen samalla lailla, ihan kun sä kuulisit sen sun fyysisillä korvilla. Ja sä et pysty erottamaan sitä välttämättä ollenkaan, että ne on sun hengen korvat, jotka sen kuulee. Tämä on ihan hirveän helppo päätellä raamatullisesti. Nimittäin Jeesus, kun ilmestyi Paavalille Damaskon tiellä, niin Paavali kuulee yhtäkkiä äänen, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Ja Paavalihan kuuli ihan selvästi audiollisen Jumalan äänen. Se ei ollut mikään näky, eikä hän tuntenut sitä hengessä, kun hän ei ollut edes uudesti syntynyt, eikä hän ollut pyhää henkeä. Hän kuuli Jeesuksen audiollisen äänen, mutta Raamattu sanoo, muut minun seuraalaiseni eivät kuulleet mitään. Eli mitä tämä todistaa? Sitä, että Jeesus puhui hänen hengen korville, mutta Paavali kuuli ihan kuin hän olisi kuullut sen fyysisin korvi. Koska jos se olisi ollut fyysinen ääni, niin kaikki hänen seuraalaisensa olisi kuullut sen silloin. Tämä on nyt selvä tämän jälkeen. Eli sä luulet ehkä joskus, sä kuulet Jumalan audiollisen äänen sun fyysisen korvi, mutta sä kuulet sen hengen korvi. Ja mä nyt joka tapauksessa kutsun tätä audiolliseksi ääneksi, kun tämä audiollinen hengen maailmassa, mutta ei fyysisessä maailmassa. Mooses oli ainoa Raamatun henkilö, jolle Jumala puhui suusta suuhun, kasvoihin, kasvoista kasvoihin koko aika. Tarkoittaa sitä, että Mooses kuuli ihan kuin Jumala olisi puhunut audiollisesti. Hänhän ei voinut millään erehtyä, koska se oli niin selkeä kuin Jumala puhui. Mutta kun Jumala ilmestyi, niin kuin hän sanoi silloin Mirjamille Aaronille, jos mä nostetaan profeeta, minä ilmestyn hänen näössä, minä puhun hänen kanssaan unessa. Eihän vanhan testamentin profeetoille, vaikka me ehkä kun sä oot pitemmällä uskossa ja ymmärrät, että Jumala ei puhunut heille niin, että he kuulivat korvin Jumalan äänen. Ehkä joskus, mutta Jumalahan puhui aina heille näkyjen kautta tai unien kautta. Tämä on se tyyppinen, mitä Jumala puhuu. Ja tänä päivänä sama juttu. Jumala puhuu kolmella tavalla. Tämä audiollisen äänen kuuleminen on äärettömän harvinaista. Se on ainoa kerta mun elämässä, ja siitä en sano kuinka paljon aikaa, mutta mä olin 19-vuotias silloin, kun mä kuulin Jumalan audiollisen äänen. Siis Jumala puhuu sulle joko näyn unen kautta, tai sitten Jumala puhuu sun hengelle. Sä tunnet sun henges, sun tulee yhtäkkiä mieleen ajatukset, sanat, mitä Jumala puhuu sulle. Silloin kun mä olin tullut uskoon, ja ei mennyt kauan siitä, kun mä aloin rukoilemaan Jumalalta tätä profetoimisen lahjaa. Että mä pystyn alkaa profetoimaan. Ja sitten mä luulin aina, kun me oltiin Saalemissa, Helsingin Saalemissa silloin. Siellä me tultiin uskoa, siellä me käytiin. Ja sitten vanhaan hyvän aikaan, niin siellä ihmiset kesken sunnuntaikokouksen monta kertaa, aina joku olisi pystynyt alkaa profetoimaan siellä. Ja mä luulin, että ne kuuli ihan, että Jumala puhui ihan suoraan sanojen kautta. He kuuli audiollisen äänen ja he toisti sen, mitä Jumala puhuu. Ja sitten mä sanoin yhdelle veljelle, jolla oli profetoimisen lahja, joka oli pitempään ollut uskossa. Mä sanoin hänelle, että mä rukoilen profetoimisen lahjaa, mutta mä aloin sitten vasta profetoimaan, kun mä kuulen Jumalan äänen ihan selkeästi, että hän puhuu mun korville, että mä kuulen sen. Hän sanoi mulle, että sit sä saat odottaa loppuelämän. Ja niinhän se on. Jumala ei puhu sillain. Mutta sitten sit mä tajusin tietysti, mitä Jumala puhuu pikkuhiljaa. Mutta Mooses on ainoa henkilö koko historiassa, koko Raamatun historiassa, joka on kuullut Jumalan audiollisen äänen. Mä käytän koko ajan sanaa audioinen ääni, kun Mooses kuuli hengen korvin Jumalan audiollisen äänen. On kaksi muuta, jotka kuuli Jumalan audiollisen äänen. Ja tiedättekö, ketkä ne oli? Ne oli Adam ja Eeva. Silloin paratiisissa, kun ei ollut syntilankemusta, niillä oli täydellinen yhteys Jumalan kanssa. Aadamilla ja Eevalla oli täydellinen yhteys Jumalan kanssa. Eikä ollut mitään estettä, eikä syntilankemusta ollut tapahtunut, eikä ollut sielu välissä vielä. Nyt mennään siihen. Mikä estää sen, että sä et kuule, kun Jumala puhuu, tai sä et joskus ymmärrä, kun Jumala puhuu, on sinun sielusi.
Mä kutsun sun sielua suodattimeksi Jumalan äänen ja sen välillä, että sä voit kuulla Jumalan äänen, koska sun sielu on sun fyysisen ruumiin ja sinun, anteeksi, hengen maailman ja sun henkes välissä. Ja sun henkes on uudesti syntynyt ja se on Jumalan ääni. Onhan selvä asia, jos sä ajattelet sitä, että jos sun henkes on uudesti syntynyt ja Jumalan henki asuu siellä, niin totta kai Jumala puhuu, koska meidän hengen ruumissa on korvat, niin kuin meillä on fyysisen ruumissa, on silmät, kun meillä on fyysisen ruumissa, on kaikki, mitä on fyysisen ruumissa, kädet, jalat ja kaikki, ja sun henkes vastauttaa täydellisesti 100% sen, mikä Jumala puhuu, koska hän puhuu sun hengelle. Mutta sun sielu, sun sieluista asiat, sun sielu on se, joka on filtteri siinä välissä, joka estää sua ymmärtämästä, mitä Jumala sulle puhuu. Tämä on näin yksinkertaista loppujen lopuksi. Ennen syntiin lankemusta Adam ja Eeva kuuli Jumalan. Ne kuuli, kun Jumala käyskenteli paratiisissa, eli käveli siellä. Siis Jumala on täällä meidän keskuudessa tällä hetkellä, että kuulet sä, kun hän käyskentelee täällä? Et varma. Mutta me voidaan tuntea Pyhän Hengen läsnäolo. Mutta kun Raamattu sanoi, että he kuuli, kun Jumala käyskenteli paratiisissa. Jumala puhui heille. He kuuli täydellisesti, mitä Jumala puhui heille. Ne ei kuulu muuten fyysisiä korvia itse asiassa. Oletko sä ikinä ajatellut tätä? En mäkään. Vähän aikaa sitten, kun mä aloin miettiä, ne kuuli hengen korviin, koska heillä oli täydellinen suhde ja yhteys Jumalaan. He oli fyysisiä olentoja, ihmisiä, kun Jumala loi heidät, mutta kaikki Jumala puhui heille hengessä. He kuuli hengessä heidän hengen korviin, kun Jumala käyskenteli paratiisissa. Miten Jumala puhui ja ilmaisi tahtonsa heille, kun he kuuli, kun Jumala puhui, heillä oli täyden yhteys Jumalan kanssa, keskustelu yhteys Jumalan kanssa. Se tapahtuu hengen maailmassa, koska Jumala on henki. Hän ei ole fyysinen olento, hän ei ole lihaa eikä luita, vaan hän on henki. Okei, Mooses on ainoa, jolle Jumala puhui koko ajan kasvoista kasvoihin. Jos sä haluat, sä voit rukoilla sitä, että Herra, anna niin kuin Mooses, sä puhut mulle koko ajan kasvoista kasvaan. Voi olla, että se on turha rukous. Mä en yhdy siihen, koska ketään muuta ei koskaan koko tuhansien vuosien, noin 6000 vuoden historian aikana ole ollut ketään vastaavaa. Paitsi Adam ja Eeva, mutta Eeva. Okei. Eli Jumalan audioinen ääni. Sitten Paavali ja Siilas on lähetysmatkalla. Ja tästä tulee kivasti samalla Jumalan tahdon tekeminen. Apostolien teot 16. luku 6-10. jakeet. He kulkivat, eli Paavali ja Siilas kulkivat Frygian ja Galatian alueen kautta, sillä Pyhä Henki esti heitä julistamasta sanaa Aasiassa. Eikö tämäkin ole mielenkiintoista? Eikö Jumalan tahto ole, että me julistetaan sanaa, julistetaan evankeliumia kaikkialla, minne me mennään? Ja Jumalan tahto on, että kaikki tulisi tuntemaan totuuden. Eli jokainen ihminen, joka on koskaan syntynyt, tulisi pelastumaan, mutta kaikki eivät synny, koska jokaisella ihmisellä on myös oma tahto. Mutta tässä Pyhä Henki, Paavali ja Siilas haluaa mennä Frygian ja Galatian alueelle, Aasiaan, ne haluaa mennä, mutta Pyhä Henki estää heitä, että älkää menkö julistamaan sanaa sinne. Ja sitten tapahtuu toinen heti perään. Siis tämä tarkoittaa sitä, että he olisivat halunneet mennä sinne. He yrittävät mennä niin kuin lihassa, sielussa vai mitä sitä voisi kutsua. Mutta ei hengessä, koska Pyhä Henki esti heitä julistamaan sanasia, mutta ne kuuli Jumalan ääne. Ja sitten sanotaan, että tultua mysien kohdalle he yrittivät lähteä Bitynian, mutta Jeesuksen henki ei sitä salli. Toisenkään, nyt ne yrittää mennä Bitynian heti sen jälkeen, mutta taas Jumalan henki estää, että mennä julistamasta sanaa siellä. Minkä tähden? Eikö tämä ole mielenkiintoista? Ne menee kaksi paikkakuntaa ohi ja Jumala sanoo, että me julistamaan kumpaakaan noihin sanaa. Eli Jumalalla oli toisia suunnitelmia Paavalille ja Siilalle. Miten Jumala puhui heille? Ilmestyykö Jumala yöllä näössä tai ilmestykö Jumala unessa? Koska ne on kaksi muuta tapaa, mitä Jumala puhuu. Ei. Tämä on se yksi tapa, millä Jumala puhui heille. Mä uskon, että he tunsivat heidän hengessä, että ei mennä Aasiaan eikä mennä Bitynian. Ne tunsivat hengessä, ettei mennä tänne. Tämä on yksi, mitä sä tiedät tai mitä sä tunnistat, kun Jumala puhuu sulle. Sä tunnet sen hengessä. Se vaan tulee niin kuin henkeen. Joo. Jos sä yrität tehdä jotakin, mikä ei ole Jumalan tahto, se tulee sinun henkeen. Siitä tulee semmoinen niin kuin vastustus, semmoinen, että ei, mun ei pidä tehdä tätä. Mutta
aina jos joku asia on Jumalalta, jos on Jumalan tahto, että sä teet jotakin, sä oot rukoillut Jumala, että Herra, mitä mun pitäisi tehdä, ja teeks mä ton asian, ja sä tunnet, että kaikki on niin kuin auki, sulla ei ole mitään vastustusta sun hengessä, niin siitä sä tiedät, että se on Jumalan tahto, että Jumala puhuu sulle, ja vastaus on kyllä silloin. Se on yksi helpompia metodeita ymmärtää, mikä on Jumalan tahto sun elämässä. Ne menee eteenpäin ja kulkee mysien ohi ja menee Troakseen. Ja yöllä Paavalinakin näen, makedonialainen mies seisoo hänen edessään. No mitä Jumala nyt puhuu Paavalille? Paavali näkee näyn, eli tämä oli joko uni, sitäkin voidaan kutsua näyksi, mutta se on uni kuitenkin. Ja, tai sitten näky. Mutta kun sanotaan, että yöllä Paavalinakin näyn, niin se voi olla Paavalinakin uneen. Mutta näkyhän on erilainen kuin uni. Näky ja sama kuin uni, ne on kaksi eri asiaa. Näky tulee sillä, että sulle tulee, niin kuin, sanotaan niin vaikka ihan kuin valokuva tulisi sun silmien eteen. Ja sekä ei tule sun fyysisten silmien eteen, vaan se tulee sun hengen silmien eteen. Sä näet ikään kuin valokuva laitetta, siihen sä näet niin kuvan. Tai sitten se voi olla, että sulle menee niin kuin filmi siinä. Filmi, että sä katsoisit televisiota tai leffaa tai ja sulla menee filmi siinä ja se menee eteenpäin. Silloin kun mä profetoin yleensä, silloin se tapahtuu, että mä näen siinä menee kuin niinku filmi, että Jumala näyttää mitä tapahtuu, mitä tulee tapahtumaan, sitä kelataan eteenpäin. Silloin näkee tulee joo. Niin mä uskon, että Paavali näki, niin. Mä uskon, että se oli ehkä uni tai näky jompikumpi, ei silloin välyä. Silloin Jumala puhui. Nyt Jumala puhui tässä eri lailla kuin aikaisemmin. Kun Pyhä Henki esti heitä julistamassa Aasiassa ja Bitiniassa sanaa, se tuli varmasti heidän henkeen. He tunsivat hengessä, että sinne ei mennä. Mutta sitten Paavali antoi yöllä näyn, kun oli Jumalan tahto mennä Troakseen. Tule yli Makedonia, auta meitä. Kun hän oli nähnyt tämän näyn, pyrimme heti lähtemään Makedoniaan, sillä ymmärsimme, että Jumala oli kutsunut meidät julistamaan evankeliumia siellä. Eli nyt äsken, mitä mä sanoin sulle justiin. Kahdessa aikaisemmassa paikassa, minne he yrittivät mennä julistamaan evankeliumia, tuli hengessä vastustus, ei tonne ei mennä. He tunsi, että se ei ole Jumalan tahto. Mutta nyt tulee näky. Ja nyt Jumala puhuu heille näyn kautta ja ne heti ymmärtää. Eli hengessä avautuu ja hengessä tulee semmoinen täys kyllä, eli semmoinen ymmärrys hengessä ja selkeys siitä ja varmuus siitä, että Jumalan tahto, että mennään Troakseen. Paavali näkee makedonialaisen miehen, anteeksi Makedonia. No Makedonia näkee makedonialaisen miehen, joka viittoilee, että tulkaa tänne. Ja ne menee eteenpäin, siellä ihmisiä tulee uskoon sitten. Mistä erottaa, mikä on Jumalan ääni ja koska Jumala puhuu? Kaikkein selkein ja kaikkein paras indikaattori siitä on se, että se on Jumalan sanan kanssa balanssissa. Jumala ei koskaan eikä ikinä puhu vastoin hänen sanansa. Jumala ei koskaan anna sulle semmoista profetia, joka tulee Jumalalta, joka on vastoin hänen sanansa. Jumala ei ikinä puhu mitään, mikä on vastoin hänen sanansa. Se on paras indikaattori. Sen pitää olla aina balanssissa Raamatun eli Jumalan sanan kanssa. Sitten oma sydän ja henki yhtyy siihen, mitä Jumala puhuu. Siinä on sisäinen rauha. Kun on joku Jumalan tahto sun elämässä. Kun Jumala puhuu sulle, niin sulle tulee rauha siitä sun sydämeen, sanotaan näin, sun sieluun. Sä tunnet rauhan, sulla on sydämessä rauha, että se on Herrasta. Sitten jos on levoton hengessä, niin no okei, mä laitan tähän, että se voi olla myös Jumalan puhetta. Tarkoittaa, että Jumala voi varoittaa sut jostain. Sekin on mahdollista. Mutta Jumala puhuu ennen kaikkea meidän hengelle, koska Jumala itse on henki. Ja sitten näyt ja ilmestykset. Mennään näihin nyt, miten Jumala puhuu. Ja ensimmäinen kysymys tässä on tämmöinen, että voiko profetia jäädä toteutumatta, vaikka se tulee Jumalalta? Onko se siis mahdollista, että joku saa profetian, eikä se toteudukaan, mutta se todella tuli Jumalalta? Kun ainahan sanotaan tällainen, että jos joku profetia ei toteudu, tai ajatellaan sillä tavalla, että jos joku profetia ei toteudu, niin se ei ollutkaan Jumalalta. Eikö se ollut Jumalalta se profetia silloin? Mutta voiko olla mahdollista, että profetia jää toteutumatta ja se kuitenkin tuli Jumalalta? Totta kai se voi olla.
Mä kutsun niitä ehdollisiksi profetioiksi. Sen takia, että koska jos ihminen ei tee Jumalan tahtoa, sen mukaan mitä Jumala käskee hänen tekemään, että Jumala voi antaa profetia ja se tulee tapahtumaan sulle, sä et mene sen mukaan, sä et toteuta Jumalan tahtoa, sä menet pois Jumalan tahdosta, niin se ei jää toteutumaan. Se ei tule toteutumaan. Tässä oli Raamatussa yksi hyvä esimerkki siitä. Mä en lue tätä, mutta mä sanon tämän nopeasti. Apostolin teot 21:10-14 jakeet. Siis kun Paavali menee Filippissa muistaakseni, mikä se on Filippi, Filippi, mikä se on se Filippissa, menee sinne ja siellä evankelista Filippus, on 4 tytärtä, jolle profetoimisen lahja. Sitten sinne tulee Juudeasta Agabos-niminen profeetta, ei se ollut Filippi, se oli Agabos-niminen profeetta. Hän tuli luoksemme, otti Paavalin vyö, sitoi sille jalkansa käteensä ja sanoi, näin sanoo Pyhä Henki, sen miehen, jonka vyötämä on juutalaiset Jerusalemissa, sitovat tällä tavoin ja antavat pakanoiden käsiin. Eli Paavalle tulee profetia tästä, että juutalaiset ottaa sen kiinni, sitoo ja antaa pakanoiden käsiin. Ja Paavalle laittaa vankeuteen. Ja sitten ne, jotka on siellä, Paavalin ystävät, ne alkaa anomaan, että Paavali ei menisi Jerusalemiin. Ja Paavali sanoo, mitä te teette, kun itkette ja raastatte sydäntänne? Minä olen valmis sen ainoastaan sidottavaksi, vaan myös kuolemaan Jerusalemissa Herran Jeesuksen nimen tähden. Kun hän ei taipunut, me rauhoitumme ja sanomme, tapahtukoon Herran tahto. Tästä on väitelty paljon siinä mielessä, oliko Jumalan tahto, että Paavali meni koskaan Jerusalemiin? Koska tässähän on itse asiassa ehdon, tai tietyssä määrässä mä puhun ehdollisesta profetiasta. Agabos kertoo, mitä Paavali tulee tapahtua, jos hän menee Jerusalemiin. Paavalihan meni Jerusalemiin tietysti, ja se tapahtui just, mitä Agabos oli profetoinut. Mutta tähän oltaisiin voitu muuttaa tämä profetia tapahtuva kulku kokonaan. Se tuli Jumalalta selkeästi, totta kai tämä tuli Jumalalta tämä profetia, koska se tapahtui. Mutta Paavalin ystävät anoivat, että hän ei menisi Jerusalemiin, koska he tiesivät, Paavali vangitaan siellä ja sidotaan. Ja Paavali itse sitten halusi mennä ja sitten tapahtuiko Jumalan tahto. Mutta tästä on väitetty sitä, että oliko Jumalan tahto loppujen lopuksi kaiken jälkeen, että Paavali meni Jerusalemiin. Hänhän olisi voinut välttää koko vangitsemisen ja ehkä olisi voinut paljon pitämällä julistaa vielä evankeliumia. Mitä sitten tapahtuu? Paavali kuoli vähän päälle 60 iässä, mitäs 63-65 jotain semmoista. Mutta Paavali menee Jerusalemiin, mutta Paavali olisi voinut olla menemättä Jerusalemiin. Tämä profetia ei olisi toteutunut eikä tapahtunut ja silti se tuli Jumalalta. Tässä on hyvä raamatullinen esimerkki siitä, että profetia voisi, se olisi jäänyt tapahtumatta tässä tai toteutumassa tässä tapauksessa, jos Paavali ei olisi mennyt Jerusalemiin. Ja sitten toinen juttu on, sä tiedät sä. En mä usko, että se olisi ollut välttämättä niin Jumalan tahtoa vastaan ollenkaan, että Paavali ei olisi mennytkään sinne loppujen lopuksi. Minkä takia? Koska Jumalan henki, Jumalahan itse varoitti Paavalia, jos menet sinne, niin sulle käy huonosti. No mä kysyn sulta, että jos Jumala varoittaa sinua, että johki, että menet sinne ja sinne paikkaan ja sua ammutaan tai puukotetaan tai sulle käy huonosti ja sut vangitaan. Oot sä niin itsepäin, että sä meet kuitenkin. Eikö me nähdä yleensä asia sillä, että jos Jumala varoittaa, meitä on Jumala varoittaa monta kertaa ja mietitään tekemättä se, jos Jumala varoittaa. Jos Jumala sanoo, että mä joudun vankeutumaan, kun mä menen jonnekin, niin mä jätän mieluummin menevät tässä. Mä sanon ihan suoraan, mä tiedän, että mä oon Jumalan tahdossa, koska miksi Jumala varoittaisi jostakin, jos ei olisi hänen tahtossa, että sä et menisi sinne. En mä tiedä, mikä on pointtia, mitä mä ajan takaa nyt. Miksi Jumala varoitti Paavalia, jos hän jos yrittää varoittaa, että älä mene Jerusalemiin? No Paavali menee kuitenkin Jerusalemiin. Sitten ne sanoo, että tapahtuiko Jumalan tahto, mutta mistä me tiedetään, oliko se Jumalan tahto kaiken jälkeen kuitenkin. Mutta sitten Jumalan tahto, eikö tämä ole vähän ovella, menee niin kuin sinne sun tänne, vähän leikitellään sanoilla. Koska tietysti Jumalan tahto oli se, että Paavali pääsi julistamaan kuninkaalle, Paavali pääsi julistamaan hallitusmiehelle, Paavali pääsi loppujen lopuksi julistamaan keisariin ja joutui keisariin eteen, hän julisti hänenkin evankeliumia. Mutta sitten ei, mun mielestä Paavali ei olisi ollut pois Jumalan tahdot, jos hän ei olisi mennyt Jerusalemiin kuitenkin. Eli tässä oli sellainen profetia, joka ei olisi toteutunut ja silti Paavali olisi tehnyt Jumalan tahdon, mutta profetia tuli Jumalasta. Koska ei mitään järkeä, että Jumala varoittaa Paavali, jos hän, jos hän ei halua estää, että hän ei menisi surman suuhun. Sanotaan tälläin. Okei. Ehdolliset profetiat. Ja vanha, okei. Niin kuin
tuossa Jumala puhui jo Mooseksen kirjassa, että kun minä nostatan profeetta, minä ilmestyn hänen näössä, minä ilmestyn hänen unessa. Kun Jumala puhuu näössä, Jumala puhuu yleensä vertauskuvallisin näymeille. Me nähdään ne vertauskuvallisesti. Se on varmaan persoonallisesti. Jumala puhuu jokaiselle persoonallisesti sillä, mitä sä voit se ottaa tai vastaanottaa. Jos ajattelet jotain Hesekielin näkyjä tai vaikka ajattelet ilmestyskirjan näkyjä, niin ne menee tavallaan ihan yli hilseen, eikö me siinä mielessä, että ne on kauhean sekavia, jos me ajatellaan inhimillisesti niitä. Eihän niissä ole mitään tolkua eikä järkeä, ne on hirveän vaikeasti ymmärrettäviä. Mutta sitten kun Jumala antaa näkyjä, niin sullehan tulee selitys niille näille. Ei välttämättä heti, mutta sulle tulee selitys niille näille, mitä me tarkoittaa. Yleensä mulla on silloin, kun mä saan näin. Jos mä rukoilin jonkun puolesta ja alkaa tulla profetia, mä saan sen näin. Eikä mä tajua ehkä mitään siitä. Tai sitten mä tajun, riippuu minkälaista se näkyy. Mutta sitten se tulee hyvin nopeasti selitys sen jälkeen. Joskus tulen ja sillä, että mulle ei tule selitystä ollenkaan, koska se profetia ei kaiken jälkeen se ei tarkoittu mulle. Mä sanon, että rukoile sä Jumala, että Jumala antaa viisauden sulle, mitä se tarkoittaa. Yleensä lähes poikkeuksetta ihmiset tietää silloin, kun se tulee, mitä se tarkoittaa, koska Jumala on heille jo etukäteen siitä puhunut, tai he on just se päällä tällä hetkellä se asia tai menossa se asia. Joskus joku ei tiedä yhtään, koska se koskee tulevaisuutta ja sitä ei ole vielä tapahtunut ollenkaan. Yleensähän profetia on vahvistukseksi, mutta profetia ei koskaan ole ohjaa sua tai manipuloida sua tekemään jotakin. Semmoinen profetia, joka on manipuloiva, mä kutsun niitä manipuloiviksi profetioiksi, ne eivät tule Jumalalta. Manipuloivilla profetioilla mä tarkoitan sitä, että ne on sen ihmisen intressien mukaiset, joka sulle profetoi, tai jonkun toisen ihmisen intressien mukaisia, jonkun toisen ihmisen intressin mukaisia, joka haluaa, että hänelle profetoitaisi sillä lailla. Ja sitten yksi, mikä on manipuloiva profetia, ja näitäkin ilmeisesti hyvin paljon se, joka on siitä, että olisi taloudelliseksi hyödyksi. Profetoidaan jotakin, että saadaan sulta irti taloudesta hyötyä. Eli Jumala ei koskaan tee sitä. Manipuloivat profeteet jotakin semmoista, joka yrittää laittaa manipuloida sut tekemään jotakin, joka on toisen henkilön intressien mukaiset. Näystä mä kerroinkin jo. Profeetat oli näkijöitä. Ja Jumala puhui profeettojen hengelle. Ja harvoin he kuulivat niin kuin Mooses sen audiollisen äänen. Mutta profeetat olivat näkijöitä, että lähinnäkin he näkivät näkyjä. Ja ne on aina vertauskuvallisia. Näkyjä profetioiden raamatullinen käyttöohje. Ja tässä tulee tämä taas. Näkyjen, kuten kaikkien profetioiden, pitää olla balanssissa Jumalan sanan kanssa, eikä ne saa olla manipuloivia. Ja tietysti kaikki profetiat, sä voit koetella ne. Koetteleminen on eri asia kuin kritisoiminen. Kritisoiminen, se ei ole raamatullista, mutta profetiat voidaan koetella. Ja joku profetia, jossa on Jumala, kyllä mä tunnen ainakin heti hengessä, jos joku profeta, onko se Herralta vai ei. Ja sitten on semmoinen asia, että sä voit saada profetian. Ja sä et tiedä, mitä se tarkoittaa sillä hetkellä. Mä sanon aina, että älä heitä sitä roskiksi, jos et sä tiedä, jos sä ajatteetkin, oliko tämä Herrat vai ei. Jos et sä oot täysin varma. Mun ohje on aina se, että laita se hyllylle, hyllytä se. Eli toisin sanoen odottamaan, jos se tulee tapahtumaankin. Kyllähän Jumala puhuu asioita, joita sä et sillä hetkellä tiedä vielä. Jumala ei ole puhunut sulle. Niin kuin mä sanoin, että yleensähän profetoiminen on vahvistukseksi jostakin. Mutta Jumala puhuu myös asioita, joita sä et tiedä sillä hetkellä ollenkaan sun elämästä. Että ne koskee tulevaisuutta. Tätä on paljon tapahtunut kanssa. Okei. Okay. Meidän on hirveän tärkeää kuunnella Jumalan ääni, että me kuullaan Jumalan ääni, koska sitten me tehdään Jumalan tahto meidän elämässä. Ja miten sä voit vaan kuulla Jumalan ääni on se, että sä vietät aikaa Herran kanssa. Se on ihan varma juttu, että jos et sä vietä aikaa Herran kanssa, siis ethän sä ansaitse Jumalan äänen kuulemista. On ihan eri asia ansaita, että sä et voi mitään ansaita Jumalalta. Et sillä, miten sä käyttäydyt, et sun hyvyydellä, et millään sä voi ansaita mitään Jumalalta. Jumalan tahdon tekeminen ja ansaitseminen on kaksi eri asiaa. Siis meidän kuuluu jokaisen tehdä Jumalan tahto. Raamatussa on tavallaan ohjeet, ja se on ohjeet.
ohjenuora, kuinka meidän pitää elää. Se on jokaiselle meidän elämän alueelle ohje. Elää Jumalan tahdon mukaan. Jos on syntiä elämässä, tehdä parannus, sit siitä Jumala antaa anteeksi. Mutta sä et voi ansaita mitään Jumalalta. Se hänen rakkaus on ilmainen, hänen armonsa on ilmainen, kaikki on pelkästään armosta. Sä et voi myöskään rukoukselle ja Raamatun luvulla, sä et voi ansaita sitä, että Jumala puhuu sulle. Se motiivi on täysin väärä silloin. Mutta kyse on siitä, että kun sä oot rukouksessa Jumalan kanssa, mä oon huomannut ihan selkeästi se, että enempi kuin rukouksessa Jumalan kanssa, enempi kuin lukee sanaa, niin sitä paremmin sä voit kuulla Jumalan äänen johtuen siitä, ei siitä, että Jumala on niin, miksikä sitä sanotaan, impressed. Jumala on niin vaikutettu siitä, kun me yritetään rukoilla, yritetään olla hänen kanssa. Jumala on niin vaikutettu, että hän ajattelee, että oi, että wow, nyt mä kyllä varmaan puhun hänelle, kun oi, hän ansaitsee tämän. Ei, se on kaikki Jumalan armosta, mutta juttu on siinä, että kun sä luet Jumalan sanaa, koska se on Jumalan sana, se on hengen juttu, eikä lihallinen juttu, Jumalan sana. Ja sitten kun sä rukouksessa, se on myös hengen juttu, se ei ole lihallinen juttu, niin sä voit kuulla paljon Jumalan ääneen. Tässä voit herkemmin hengessä ja herkistyt enempi hengen maailmaan. Nyt mä haluan puhua tässä samassa yhteydessä paastosta. Siis paaston ideahan, siinä on hirveän paljon vääriä motiiveita paastota. Ihmiset paastoo, suuri osa ihmiset paastoo sen takia, että kun sä paastoot, niin Jumala on siitäkin niin vaikutettu, että hän vastaa mun rukoukseen. Sulla oli joku, jota tarvit Jumala tässä rukouksessa, että mä menen rukoukseen ja paastoon ja Jumala antaa sen. Ei Jumala sen takia, että sä paastoot anna sulle yhtään mitään. Koska sit hän ansaitsisit sen omin ansion, kun sä oot paastoamassa. Paaston idea on se ja paasto on se, että sä hengessä herkistyt kuulemaan Jumalaa. Sä hengessä olet Jumalan kanssa ja sun henkes herkistyy Jumalan asioille enempi. Se on niinku se paaston idea. Ei Jumala sen takia, jos nyt sattuukin, että sä saat joskus vastauksen Jumalalta rukoukseen, siis että sä oot paasto, se ei johdu itse asiassa sun paasto. Usko pois. Se johtuu siitä, kun sä oot hengessä ollut Jumalan kanssa, sä oot herkistynyt enempi hengessä ja ehkä sun usko on vahvistunut ja kasvanut sitä myöten, mikä voi myös tapahtua. Mutta sitten kun sä alat taas syömään, niin sun uskos menee samalle tasolle, jotka se jatkaa hengessä. Eli jos sä olis paastosta kiinni, niin se on ihan kauheeta. Silloin kun meillä oli seurakunta, mähän paastoin 7 päivän paastoa, 3 päivän paastoa ja 4 päivän paastoa ja niin poispäin. Paastohan on raamatuinen asia, ei siinä mitään. Mutta kun ihmisillä on ihan täysin ja totaisesti väärä motiivi siinä, ajattelee, että paaston kautta nyt Jumala ilmestyy, tulee herätys, nyt tapahtuu joku parantuminen. Jeesus sanoi siellä, kun oli riivattu poika ja opetuslapset tuli kysymään, että miksei me voitu ajaa sitä ulos. Jeesus sanoi, että teidän epäuskonne tähden. Ja sitten se jatkuu sillä, että tätä lajia ei saa ulos muulla kuin rukouksella paastolla. Tämähän on käsitetty ihan väärin useimmiten tämä koko raamatun kohta. Eihän Jeesus tässä sitä tarkoittaa, että se on se paasto, joka ajaa se riiva ulos. Siis sehän tarkoittaa sitä, että paasto on voimakkaampi kuin Jeesuksen nimen voima. Uskoako joku tähän ihan tosissaan? Tämä paasto olisi voimakkaampi kuin pyhän hengen voima, joka ajaa se ulos. Sehän on Jumalan henki ja pyhän henki, eikä paasto, mikä ajaa riivaa ulos. Sehän on siis, Jeesuksen nimen kauttahan se vaan voi tapahtua. Amen. Sä voit paastaa 40 päivää tai puoli vuotta, jos kestät ja juoda vaan ja kokeilla sitä, että olla vaikka Danielin paastolla vuoden, niin ei yksikään riivaa lähde ulos sen sun paaston takia. Siis mitä Jeesus tässä tarkoittaa on se, Jeesus sanoi tätä lajia. Tämä on muuten aika hyvä pointti tässä, oot sä ikinä ajatellut? Mitä Jeesus sanoi tätä ennen? Opetuslapset kysyy, miksi emme voitu ajaa edestä ulos tätä riivaajaa. Jeesus sanoi, että teidän epäuskonne tähden. Sitten Jeesus jatkaa, että tätä lajia. Mitä ihmeen lajia? Funtsin nyt tätä hommaa, hei. Ihan totta, ollaan hetki tässä. Siis tarkoittaako Jeesus, että sen lajin riivaa just? Eli se tarkoittaa, että oli mykkä ja kuurahaikeeksi ollut. Eli jokaiselle riivaajalle sun pitäisi löytää erityyppinen paasto vai sitten? Jeesus sanoi tätä lajia. Itse asiassa Jeesus ei ihan tosis, kun me katsotaan tämä konteksti, ei Jeesus puhunut siitä riivaasta ollenkaan. Jeesus puhuu, mistä lajista Jeesus puhuu?
epäuskosta. Tätä lajia ei saa ulos muulla kuin rukouksella paasta. Tiedätkö, mitä paasto tekee? No se voi, Jeesus ajattelee, kun ne paasto, niiden usko kohentuu ja nousee, koska koko syy ei ollut se, että opetuslapset ei olisi paastunut. Sen takia siivaa lähtenyt ulos yksinkertaisesti, kun Jeesus sanoi, teidän epäuskonne tähden. Jeesus tarvitsee, että kun se paastatte, te tarvitte uskoa lisää, jos sitä myötä teidän usko nousisi. Ja sitten käytätte Jeesuksen nimen valtaa ja voimaa, ja sehän pyhän hengen voimakaan jaulostaan riivaa. Hei, mietti ihan tosissa tyhjentävästi tämä homma. Siis se on niin kuin Jeesuksen nimen voima ja pyhä, Jeesuksen nimi ja pyhän hengen voima, joka ajaa ulos riivaajaan. Niin se on. Sitten on unet, miten Jumala puhuu. Mä lopetan kohta. Sitten on unet, miten Jumala puhuu meille. Unet on kaikkein selkeimpiä. Siis miten Jumala puhuu sulle. Tästä tuli profetioita myös mukaan. Ja miten Jumala puhuu sulle. Eli Jumala puhuu sun hengelle, sä tunnet sen hengessä. Sulla tulee niin kuin ikään kuin sanat sun ajatukseen, sun mieleen. Ne todellisuudessa tulee sun henkeen ja sinun mieli, koska me ollaan fyysisiä olentoja. Se tulee meidän mieleen, mitä Jumala puhuu sulle ne sanat. Mutta sä kuulet ne hengenkorvi. Ja Jumala puhuu sun henkeesi. Ja sitten oli näyt, miten Jumala puhuu. Näyt on aika selkeät. Jos mä oon huomannut myös yhden asian. Mitä enemmän sä oot hengestä, selkeämmin sä näet ne näyt. Mitä vähemmän sä oot hengessä, niin sitä himmeämmin sä näet ne näyt. Ja mitä, tää ei ole taas ansiota, tää on vaan sitä, että sä vietät aikaa Jumalan kanssa. Sehän on ihan sama, jos sä oot kotona jonkun kanssa aviopuolissa tai kuka tahansa, niin jos et sä ikinä ole kotona, ja, niin ethän sä voi kuulla hänen ääntä, etkä sä kuule yhtään mitään. Mutta jos sä vietät aikaa paljon hänen kanssaan, sä kuulet koko aika, kun hän puhuu. Okei. Okay. Ja unet on kaikkein selkeämpiä. Minkä takia? Sen takia, kun on niin selkeät kuin ollaan ja voi yksinkertaisesti. Jos sä näet unen, joka tulee Jumalalta, ja sehän on ihan sama kuin tässä laittaisi filmi pyöriä ja sä näkisit se. Sä voisit ottaa tänä päivänä se kännykkällä, sä näkisit se loppuelämässä, tietäisi, miten Jumala olisi puhunut sulle. Siis unet, kun on ihan niin selkeä kuin ollaan ja voi, koska se on ihan täysin 100% selkeä, siitä ei voi erehtyä. Mutta mistä tiedät sen, mikä uni on Jumalalta ja mikä ei? Sä tiedät siitä sen, kun sä muistat vähän pitemmälle kuin seuraavan aamun sen. Nimittäin kaikki unet. Kyllä se mun kohdalla ainakin menee sillä, että jokainen uni, mikä etsi Jumala, että mä unohdan sen periaatteessa lähempänä iltapäivää mennessä. Hyvä, jos aamullakaan muistaa enää kuin osa siitä. Puhumattakaan, että seuraavana päivänä. Puhumattakaan, että viikon kuluttua tai muutaman päivän kuluttua. Mutta semmoinen uni, joka tulee Jumala, että sä muistat loppuelämä. Ihan selkeästi yksityiskohtia myöten. Katso, kun eniten mä näin unia tai parhaat unet, mitkä tuli Jumalalta silloin, kun mä en ollut uskossa. Nyt mä sanoin sulle äsken, että, tai silloin kun mä aloitin tämän saarnan, että mä kuulin ainoa kerran elämässä Jumalan audioissa ääne, kun mä en ollut uskossa. Ja sitten mä näin parhaan unen, mitä mä oon koskaan saanut Jumalat silloin, kun mä olen myöskään uskossa. Ja uni, joka tuo, se puhui mun pelastuksesta, nimittäin mun uskoon tulosta, ja se toteutui 2 vuotta sen jälkeen, muistaaks 3 vuotta, 2 vuotta meni sen jälkeen. Sitten se tuli toteen se uni. Mä tiedän, mä muistan, että jokaista yksityiskohtia myötä, ehkä mä kertoo se teille täällä. Enkä mä kerro nyt sitä, ettei me liikaa aikaa. Mutta semmoinen uni, joka tulee Jumalalta, mä muistan tänä päivänä, siitä on 32 vuotta. Ei, sori, 34 vuotta, kun mä näin se unen. Mä muistan sitä tänä päivänä ihan yksityiskohtia myötä. Semmoista tunnet, jotka tulee Jumalalta, että sä muistat ne ihan yksityiskohtia myötä periaatteessa loppuelämä. En mä tiedä, vaikuttaako dementia siihen, että sä unohdat ne, mutta sä muistat ne loppuelämässä yksityiskohtia myötä. Semmoinen uni, joka ei tule Jumalalta, se häviää seuraavana päivänä, sanoisiko näin. Sitten kaikki unet, jotka on sekavia, ne ei koskaan tule Jumalalta. Jumala tulee tunnet, on täysin selkeitä. Ne oli ikinä semmoisia ahdistavia eikä pelottavia. Semmoista, mikä on ahdistavia, pelottavia, sekavia tai saastaisia, ne ei koskaan tule Jumalalta. Jumala ei koskaan semmoisia unia. Ne tulee perkeä sieluvihollista. Osa unista on tietysti sun omia sielullisia. Sä voit sitten tänä päivänä, jota mä saarnaan täällä sulle ensi yönä, sä voit nähdä unta siitä, mitä mä saarnaan sulle. No sitä voi sanoa, että se on hengenneuni, uni, mutta se voi osittain olla sielullinen siinä mielessä, koska sullahan jää myös sinne se. Eli sielulliset tunnet ja sitten on semmoiset tunnet, jotka tulee saatnat, jotka oikein saastaisia sekavia tai kauhean pelottavia tai ahdistavia. Ne tulee aina perkeästi semmoiset tunnet. Jumala on aina ikinä semmoisia unia. Jumala tulee unensa muista. Se on yksi tapa, miten Jumala puhuu. Jumala on antanut paljon unia niin minulle
kuin Eevallekin. Jumala on varoittanut ihmistä unissa. Ne on käynyt toteen myöhemmin. Silloin ei ollut mitään näkyvissäkään tapahtunut. Ne on käynyt toteen myöhemmin. Jumala on varoittanut ihmistä unissa ja erilaisia unia, mutta tänä päivänä mä niin paljon näen niitä jumalallisia unia, mä näen kyllä unia, mutta niin paljon jumalallisia unia, että joskus näen jumalallisia unia. Mutta se monta kertaa ihmiset tulee kysymään, että mä näen semmoisia unia, mitä se tarkoitti. Niitä on hirveän vaikea jotenkin se tulkata. Pitäisi herättää Daniel henkiä ja kysyä häneltä jo monta kertaa, mutta niitä on vähän vaikea tulkata. Toisten unia. Omat tunnet on helpommat tulkita. Jokaisen ihmisen pitäisi itse pystyä tulkitsemaan. Mä sanoin, että rukoile sitä ja pyydä Jumalalta selitys siihen, mitä se tarkoittaa. Samaten jos on profetia tai toinen, joka antaa profetia, pystyy kertomaan, mitä se tarkoittaa, niin rukoile itse ja pyydä itse, että Jumala selittää se sulle. Okei, mutta se on mahtavaa, kun Jumala puhuu, koska uskomattomalle ihmiselle, mä pyörin vähän tässä ympyrää koko aika, mä sanon, että uskomattomalle ihmiselle Jumala ei puhu, mutta kyllä mulle puhuu eniten silloin, kun mä en ollut uskossa melkein. Kyllähän Jumala puhuu uskomattomalle, eikö se puhu muuten loppujen lopuksi. Siinä mielessä, että koska, silloin kun Jumala kutsuu, se ainoa tarkoitus, miksi Jumala puhuu uskomattomalle, on kutsua häntä. Joo. Kaikki, mitä mä oon ikinä kuullut, kun Jumala ilmestyy näissä muslimille, tai Jumala on puhunut uskomattomalle unessa, on se, että hän kutsuu tätä ihmistä, tai he on kuullut Jumalan äänen. Mitä tapahtuu paljon, jos kun Eeva saa, Iranissa on muuten maailman suuri herätys tällä hetkellä, usko tai älä, jos et sä vielä sitä tiedä. Prosenttisesti eniten ihmisiä koko maailmassa tulee uskoa Iranissa tällä hetkellä. Ei siellä Khomeinin eikä siellä presidentin palatsissa, voihan sekin olla joku, en mä tiedä, epäile. Mutta maanalaisessa seurakunnassa, se tulee ihan tosissaan, että se on prosenttisesti eniten tulee ihmisiä uskoa Kiinassa tietysti. Sitten tämmöisessä hyvinvointivaltiossa, missä me ollaan täällä, niin täällä tulee tietysti ihmisiä kanssa uskoa, mutta eihän tämä maailman suurinta herätystä tällä hetkellä täälläkään. Eikä niin kuin ei monissa näissä länsimaissa. Mutta Herra toimii. Herra on sama eilen tänään iankaikkisesti. Me voidaan elää koko ajan apostiilista aikaa. Ja ihmeet ja merkit on ihan samalla lailla kuin Jeesuksen aikana. Jeesus on täällä. Se on pyhä henki, joka parantaa, niin kuin Sirkka antoi mahtavan todistuksen tuossa aluksi. Se on aina hyvä kuulla. Mä oon kuullut sen monta kertaa, se on aivan mahtava todistus. Se on yksi niitä voimallisempia, mitä ollaan kuultu näistä parantumista meidän palvelutehtävässä. Se on aivan mahtava. Jumala toimii ihan samalla lailla, koska Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Eli mitä tahansa sä odotat nyt Jumalalta, odotat sä parantumista, odotat sä, että Jumala vapauttaa sut jostakin. Jumala puhuu sulle koko aika. Jumala puhuu ihan koko aika sulle. Ennen kaikkea Jumala puhuu meille itselle henkilökohtaisesti. Sä et tarvii mitään profetiaa mihinkään. Mua semmoinen typerää ja vähän ärsyttävää, jos monta kertaa kun ihmiset tulee, että voit sä profetoida mulle, että mitä mun pitäisi tehdä, tai Jumala kertoisi mitä tehdä. Sun pitää itse kuulla Jumalan ääni. Kyllä profetia voi tulla, mutta ei se ole. Jos toinen henkilö profetoi sulle, mitä sun pitää tehdä, nyt se menee siihen puoleen, että se voi olla manipuloiva profetia. Se menee, mitä tämä toinen henkilö ajattelee, että Jumala haluaa sun tehdä. Voi olla manipuloiva profetia sillä. Sun pitää kuulla itse Jumalaa. Mutta kyllä Jumala voi antaa profetia sulle, että Herra haluaa, että sä teet. Se on usein sillä, että Jumala haluaa, että sä teet sillä ja sillä. Sitten se on susta kiinni, mitä sä teet. Sun pitää itse kantaa se Herra ja pyydä Jumala, että Herra, onko tämä sulta. Mutta sä et koskaan saa mennä minkään profetian mukaan ihan sokeasti sillä, että Jumala puhui. Musta nyt ei itse tunnu välttämättä tollain, mutta Jumala kun antoi mulle sen profetian, kyllä mun pitää tehdä se. Sittenhän näitä käsitetään hirveän paljon väärin näitä profetioita. Profetia tulee Jumala, että se toinen ihminen, joka saa sen profetia, tulkitsee sillä, miten hän haluaisi sen tulkita. Tästäkin mulla on esimerkki. Profetia on tullut Jumalalta, joku ihminen omien intressien mukaan. Käsitti sen, miten hän haluaa tehdä tai mikä on hänen tahtonsa. Ja itse asiassa, kun hänen tahtonsa ei ollut ollenkaan Jumalan sana mukainen, silloin Jumala ei olisi halunnut, että hän olisi tehnyt sillä. Mun profetia tuli Jumalalta. Eikö se ole mielenkiintoista?